tarvikkeet. Tänään käytetään Pro Chemicalin väriä Neon Hot Orange. Sitten tarvitaan sekoituspullo, johon väri sekoitetaan. Ihan perus tämmönen kastikepullosta tai varatalosta ostettu. Kaupan hyllystä halvinta rasvaa, mitä löytyi. Teelusikkamitta. Hanasta kuumaa vettä. Ensin laitetaan noin teelusikallinen ja kuumaa vettä pulloon. Noin. Vai? Sitten tarvitaan väri. Tätä oli puoli teelusikallista. Suurin piirtein puoli. No. Ja se pullo. Ja purkki kiinni, ettei sinne vaan joudu väriä. Tähän korkki päälle. Kiinnikin se. Ja sekoitetaan. Tuon saa sitä väriä vähän liukenemaan sinne veteen. Ei haittaa, kun nousee vähän tuonne reunoille, kun sinne tulee sitä rasvaa. Tämä on ollut vähän ongelmallinen väri ainakin sinoliin sekoittaa. Se jää vähän epätasaiseksi. Väriä tässä punainen on vähän kadonnut, mutta kokeillaan rasvaväri. Sitten tähän tulee noin 0,6 desiä rasvaa. Tässä on hyvä tämmönen mitta-asteikko tuossa putelin kyljessä, niin, hetkinen, mitä siinä lukee? Tuolla on desi, niin laitetaan semmonen, onkin tohon asti rasvaa. Siellä on jo vähän sitä vettä pohjalla. Sitten rasvapurkkiin. Nyt siellä on noin puoli desiä. Ja laitetaan vähän lisää. Teen tämmöisen pienen annoksen nyt tätä väriä, koska sitä ei nyt tarvii välttämättä niin paljon tuossa seuraavassa värjäyksessä. Sitä voisi tehdä vaikka koko pullon valmiiksi, tää säilyy. Kyllä sitten kun se on hyvin suljettu. Jos huomaa, että tästä tulee liian paksua, että tuo rasva on kovin paksua, niin Slingerbändsekaan voi kyllä lisätä vettä vielä sitten, kun lähtee tekemään. Näkee se vähän jää tommosiksi paakuiksi tuo vielä, kun ottaa saa se hyvin sekaisin, niin tulee semmonen tasainen väri. Sitten kun sen on saanut sekaisin, niin sitten vaan värjäämään, tai jotkut suosittelee, että väri saisi tekeytyä pullossa semmoisen vuorokauden verran, mutta ei sitä aina malta odotella. Hyvin vaan sekaisin se väri sinne. Tuolla on pohjassakin jotain, jos ei se lähde, niin koittaa tuommoisella meidän sekoitustikulla sitten vähän sitä vaikka sieltä irrotella tuolta pohjasta väriä. Vähän yksinkertaista rasvavärin tekeminen.